Sinä synnyit olemaan todellinen, et täydellinen. Olet täällä ollaksesi sinä, et eläksesi jonkun toisen elämää. Sinulla on niin sanottuja vahvuuksia ja sinulla on myös niin sanottuja heikkouksia. Sinulla on niin sanottu hyvä puoli ja niin sanottu huono puoli. Tämä on sinä, täysi aito sinä. Sinun ei tarvitse olla täydellinen. Arvosi ei määräydy niin sanottujen virheidesi mukaan, eikä se vähene puutteidesi vuoksi. Älä muuta itseäsi tulaksesi jonkun toisen mielessä määritellyksi paremmaksi ihmiseksi. Muuta itseäsi yksinkertaisesti siksi, että haluat tulla paremmaksi ihmiseksi omassa sydämessäsi. Kun jatkuvasti muokkaat itseäsi näyttääksesi täydelliseltä jonkun toisen silmissä, elät jonkun toisen elämää. Kukaan ei ole täydellinen. Nuo kriittiset ja syyttävät äänet tulevat myös epätäydellisiltä ihmisiltä. He eivät pysty siihen itse, mutta se ei estä heitä vaatimasta sitä sinulta. Kenenkään ei tarvitse olla täydellinen. Epätäydellisyydestäsi on korkeintaan haittaa niille, jotka löytävät sinussa vikaa. Jos he löytävät sinussa vikaa, se on heidän ongelmansa, ei todellakaan sinun. On paljon ihmisiä, jotka arvostavat sinua omana itsenäsi. Hyväksy epätäydellisyytesi. Kun alat hyväksyä itsesi, tunnet onnellisuutta.